Sanoisin, että vielä korkean ikäisen nähden kohtalaisen ketterän jalkaisia ovat nämä herrasmiehet. Tässä vaiheessa Suomen laulajan ja soittajan liitto Sulasol liittyy hummeripoikain onnittelijoiden sankkaan joukkoon ja haluaa siitä konkreettisena osoituksena jakaa perushummereille tuoreet toissa päivänä painetut 5 uutta hummerinuottivihkoa. Turussa sanotaan tässä kohtaa, että tämmöistä mä olen juurain toivonut. Mä kävin tänään tuolla Turusta puheen ollen Suomen naisyrittäjien liitto piti liittokokoustaan Turussa ja oli katsottu edellisiltana se no time to die, ei aikaa kuolla tai miten mä se nyt käänsinkään, ettei tässä kuolemaan kerki. Niin elokuva ja siellä oli hautaustoimiston pieteetin yrittäjäomistaja, joka sanoi, että joo, tämä on just tämä tyypillinen esimerkki, tämä no time to die, niin hänenkin tilanteestaan, että asiakkaat on niin kiireisiä nyt. No niin, tässä tämä on jaossa hieno hummeripoikien. Hummeripoikien riveissä on 35 vuoden aikana laulanut perustajien lisäksi peräti 52 stuntmania. Tämä stuntmanin erottaa täällä joukossa keskustan ihmisviidessä takin rintamuksessa roikkuvasta punaisesta miniatyyrituksusta. Se ei ole siis joulukoristi, vaan se on stuntmani. Tällainen kunniamerkki kiinnitetään seuraavaksi kaikkien paikalla olevien vielä tuksuttamien suurhummereiden rintapieleen. Suurhummeri Pyry Kivisaari, voitteko astua esiin yleisömassasta? Hummeripoikien jalkapallojoukkue menestyi kohtalaisesti viime kesän kisoissa. Maalit tehtiin saksipotkulla. Samalla piikille meni myös toinen rapatus. Niin nyt on mikä sopivin tilaisuus kutsua lisää suurhummereita. Jukka Veli-Penttilä, Timo Kirkkonen, Ilkka Pollari, Pasi Saarelma, Kimmo Tikka, Klaus Kilpi, Juha Aaltonen, Anne, Emma ja Veli-Pekka, Eikko, Andi ja Markku. Itä-Saksan valtiohymni, hieman uudelleen sanoitettuna.
Tämän kappaleen nuotinhan pojat kävivät ottamassa talteen Helsingin DDR-kulttuurcentrumista syksyllä 1989 vain päivää ennen koko valtion lakkauttamista ja poikien pidättämistä. Hyvät ystävät, kauan eläköön DDR ja tässä tulee tämä mainio isänmaan esitys. Maa!